Kukas mies siinä istus? No tässä on Hakulisen Lassi Nokialta. Kauas Lassi on heitellyt? No mä oon heitellyt noin 6 vuotta ainakin. Tää noin peruskysymykset. Lempikiekko, lempirata, lempikilpailu. No lempikiekko on se Prodigyn D1 ja sitten lempirata Nokian Beasti ja sitten tämmössä on se lempikilpailu. No Nokian European Open on aina ollut mukava kisa. Kyllä. Sisään siirryit täksi kaudeksi Prodigyn tiimiin. Onko jotain muuttunut? No oikeastaan ei mitään oikein muuttunut muuta. Piti hakea vaan vähän uusia tuulia uralle. Kausi 2016 on jo Isonmeren takana alkanut ja koska Lassin kausi alkaa ja missä? No ensimmäiset kisat on Kööpenhagen Openi Tanskassa, että sieltä se alkaa sitten taas. Millä mielellä kauteen? No hyvillä mielellä lähdetään kauteen, että tässä Fripofaktorilla aika paljon reenailu, että sitä kautta sitten lähdetään hakemaan niitä uusia menestyksiä. Menestystä lähdet hakemaan, mutta mitä se on niin kuin konkreettiset tavoitteet tulevalle kaudelle? No tavoitteina on, että pärjäisi tuo ulkomailla mahdollisimman hyvin ja sitten tuossa Nokialla taas on European Open, että siellä olisi kiva pärjätä kotikaupungissa. Mitä sä oot siellä kolkutellut kärkeä majoreissa ja isoissa kisoissa, niin millä sitten otetaan se viimeinen hyppäys siihen ihan kärkikorttiin ja siitä tapellaan oikeasti voitosta? No siihen ei ole muuta vastausta muuta kuin, että toi pääpeli pitää olla kunnossa. Että sitä on kyllä tullut reenattua tuossa, kun nokialaisten kanssa heittänyt. Millä mielellä kauteen ja mitä odotat kaudesta eniten? No tietysti kaudesta mä odotan, että menestyisi hyvin ja sitten, että pääsisi tonne kisareissuille taas noiden huipputyyppien kanssa. Ja matkaa voi tietysti seurata aina Team Fripofactorin somesivuilta ja myös kannattaa seurata Prodigy Euroopan matkoja. Ei mitään, katsellaan tuo radoilla kesällä ja nähdään kisoissa.